Minun nimeni on Arto Nykänen ja olen Savo-yrittäjien toimitusjohtaja, eli vedän aluejärjestöä, joka perjantaina muutti tuohon Apajaan. Aika moni muistaa teistä oppisopimuskeskuksen toimiston Apajan täällä lukion puolessa nurkassa. Meidän tavarat on siellä kaauksessa läjässä. Muutimme yhteen Kuopion seudun uusyrityskeskuksen kanssa. Siinä samassa tilassa on ProAgri ja yritysneuvonta, Nuoret Duunii. Kuopion yhdyshenkilö istuu siellä, Kuopio-yrittäjät myöskin, eli meidän suurin paikallisyhdistys, ja sitten tietysti Savo-yrittäjien järjestötoiminta ja sitten nämä hankkeet Yritys oppii ja menestyy ja sujuvat omistajavaksi Savossa. Ja tervetuloa tähän tilaisuuteen. Mehän aloitimme Jommin, niin kun käytetään tämmöistä lempinimeä, Yritys oppii ja menestyy. Sillähän tausta on, kaikki muistaa, Oppiva yrityksen, jota pyörittiin Ylä-Savon kehitys, ja kun kehitys ajettiin alas, niin tämä vastuu tästä yritysten osaamisesta siirtyi meille. Oikeastaan päätös oli hirveän yksinkertainen, ei löytynyt toista tahoa, joka sitä pyörittäisi. Ja silloin aloiteltiin joulukuussa tätä käynnistelemään ja sitten kenttätyö alkoi, Yritys oppii ja menestyy. Kenttätyö alkoi siellä tammikuusta pikkuhiljaa kiihtyen ennen kesää. Ja käydään vielä varmuuden vuoksi läpi, eli tässä on niin 2 pääpointtia. Suomi menestyy vain osaamisella. Eli meidän ei kannata bulkkituotteisiin eikä massatyöhön lähteä. Ja jotta Suomi menestyy, niin yritysten pitää menestyä. Eli se on jokaisen suomalaisen etu, että yritykset menestyy, maksaa veroja ja työllistää muita suomalaisia. Ja jotta me päästään semmoista sanotaan etumatkaa ottamaan muihin kilpailijamaihin, niin meidän pitää yrityksessä olla ajantasainen osaaminen ja sen pitää kulkea kädessä. No, Yritys oppii ja menestyy teki tätä työtä jo monta vuotta ja siitähän vielä edelleenkin mulle tulee palautetta, että se oli hyvä juttu ja hyvä, että teillä on tämä Yritys oppii ja menestyy. Mutta siinä oli semmoinen, sanotaanko, että jos joku puute oli, niin se oli se puute, että siinä tarjottiin yritykselle koulutusta, mutta ei koskaan tiedetty, että mitä yritykset tarvitsee. Ja eräs varkautelainen yrittäjä mulle hyvin kerran sanoi, että turha on tulla kenenkään projektipäällikön kertomaan hänelle, että hänellä on tämmöinen ratkaisu. Olisi parempi, jos kysyttäisiin ensin, mikä on teidän ongelma. Ja sitten mentäisiin miettimään ratkaisuja, että oppilaitosihmisille ihan tämmöinen vinkki päähän. Ja Yritys oppii ja menestyy heti alusta tämän koulutuksen ja koulutustarjonnan lisäksi tuli osaamisen kartoitus. Ja nyt täällä on 3 henkilöä tehnyt kokopäiväisesti tätä. Tuija Ylä-Savossa, Matti Koillis-Savossa ja Tuomas pikkusen kuukauden jäljessä aloittaneena tuolla Varkauden seutu. Ja nämä on ne pääalueet, mutta sen lisäksi he kattaa koko tämän maakunnan, että Kuopiota tekee useampi näistä. Ja sitten Outi ja Anu on täällä paikalla, jotka sitten tekee oman työnsä ohessa näitä. Eli menevät yritykseen, kyselevät mitä asioita teillä pitää osata, miten tärkeitä ne on tälle yrityksen bisneksen kannalta. Ja sen jälkeen kysymyssarja jatkuu, että mitä osaamista teillä nyt on. Ja tästä syntyy tämmöisiä osaamiskarttoja. Ja näitä tänä päivänä nyt alkaa massaa olemaan sen verran paljon, kun on viime keväänä aloiteltu, että tuo Outi keksi, että kerrotaanpas, että mitä sieltä on tullut esille. Ja niitä käydään, mutta myös tietysti Yritys oppii ja menestyy tänä päivänä. Ja toivon, että tämä on tämmöinen interaktiivinen, menee videolle, pystytään katsomaan missä tahansa, mutta toivon, että täällä paikalla olevat kyseenalaistaa, keskeyttää silloin kun tarvii. Nämä tuli esiteltyä nämä meidän omat ihmiset tässä ilman nyt, mutta työ varmaan suurin osa tuntee niin heitä voi sitten jututtaa myöskin jäljestäpäin. Minä joudun valitettavasti jossain vaiheessa karkaamaan, kun pitäisi saada työpöytä paikalle ja tietokoneeseen sähköt ja näin laatikot purettua, niin tämmöinen tilanne. Ja minä annan nyt sitten puheenvuoron tulle, tervetuloa kaikille vielä kerran ja annan tulle Outille puheenvuoron ja lähdetään substanssiin. Kiitos. Ole hyvä. Hyvä, eli tervetuloa kaikille minunkin puolesta. Eli olen Savolaisen Outi
aloitin tuossa vähän kun jäi äitiyslomalle kesäkuun alussa ja olen sitten toiminut Miian sijaisena tässä sitten kesäkuun alusta saakka sitten JOM-hankkeessa. Tässä on meidän hanketiimi. Arto äsken esittelikin jo meidän porukan ja ollaan jaettu tämän päivän hankeinfo sillä tavalla, että kaikille ollaan jaettu osa-alueita, mistä tulevat kertomaan, että saatte sitten sieltä alueeltakin vähän sitä tietoa. Ja meidän yritysyhteishenkilöitä, jotka tosissaan kokopäiväisesti tekee näitä osaamiskartoituksia, niin he ovat täällä sitten isosti myöskin äänessä tänään ja kertovat tästä työstä. Ollaan suunniteltu tämä meidän info sillä lailla, että suunnilleen tuntia vartti kestää meidän esitys. Keskeyttäkää, kysykää, jos on siinä välillä tulee jotakin kysymyksiä, mutta sitten vielä siinä lopussa niin ollaan varattu aikaa sille, että mielellään haluttaisiin, että keskusteltaisiin ja siinä sitten on hyvä esittää kysymyksiä enemmän. Aika moni teistä, ketkä oli ilmoittautunut infoon, niin oli jättänytkin meille jo vähän ennakkotoiveita, että mitä haluaisitte tänään kuulla. Ja ollaan pyritty rakentamaan sillä lailla tämä meidän esitys, että vastattaisiin niihin teidän kysymyksiin, mitä olette meille ennakkoon laittanut. Mutta jos emme tässä onnistu, niin keskustellaan sitten tilaisuuden jälkeen viimeistään niin vielä sitten vähän enemmän. Eli tässä on tämä meidän hankeinfon sisältö. En ehkä tätä rupea tässä avaamaan sen enempää. Mennään suoraan tuohon meidän hankeesitykseen. Eli täällä oli nyt paikalla muutamia henkilöitä, jotka ei ole aikaisemmin esimerkiksi ollut keväällä meidän kouluttajainfossa, joka järjestettiin maaliskuussa meidän näille puitekouluttajille. Niin on varmaan hyvä kerrata lyhyesti hankkeen perustietoja. Eli aloitettiin tosissaan virallisesti marraskuun alusta viime vuonna on alkanut hanke ja 2 vuoden mittainen hanke ensi vuoden loppuun asti on meillä hankeaikaa. Budjetti on noin 1,3 miljoonaa ja pääosin saadaan rahoitus ELYltä eli ESR-rahoitusta. Ja sen lisäksi meillä on sitten kuntien rahoitusta ja yksityistä rahoitusta, joka meillä tulee näistä koulutustuloista. Ja tämä kuntien rahoitus koostuu siitä, että kaikki pohjoissavalaiset kunnat, pois lukien Leppävirta, niin rahoittaa tietyllä kuntaosuudella tätä meidän hanketta. Ja päätoteuttajana on Savon Yrittäjät ja tosissaan minä ja Antikaisen Anu sitten ollaan töissä Savon Yrittäjille ja hoidellaan näitä hankkeen hallintopuolta. Sitten lisäksi meillä on 3 yritysyhteishenkilöä, eli meidän osatoteuttajaorganisaatioissa, eli Ylösen Matti on toimipisteenä on Suonejoki, Savokroulla työskentelee Kylänpään Tuomas Navitas-kehityksellä Varkaudessa ja Tuomas on osittain, hän on suurin piirtein puolet työajasta Kuopiossa ja puolet Varkaudessa, eli Tuomaksen työalueeseen kuuluu myös sitten Siilijärvi ja sen takia ollaan jaettu sitten, että hän ei työskentele kokoaikaisesti Varkaudessa. Ja sitten Kokkosen Tuija työskentelee Ylä-Savon ammattiopistolla Iisalmessa ja sitten tekee kartoituksia ja järjestää koulutuksia Ylä-Savoon. Kohderyhmästä, eli meillä on kohderyhmänä pohjoissavolaiset PK-yritykset. Aika pitkälti tähän mennessä on yksi yrittäjä, voisi sanoa, että melkein puolet meidän hankkeeseen osallistuneista yrityksistä on ollut yksi yrittäjiä. Ja lisäksi me ollaan nyt, keväällä sitten huomattiin, että meidän koulutuksesta oli myös kiinnostuneita, saattaa olla yhdistyksistä tuli kyselyitä, että voidaanko osallistua, oli kuntien ihmisiä, jotka halusivat tulla mukaan koulutuksiin. Ja silloin tehtiin päätös, että katsottiin meidän koulutukset, meillä on tämmöinen niin 2-hintajärjestelmä, eli me pystytään tällä EU-tuetulla hinnalla, edullisemmalla hinnalla järjestämään koulutusta näille yrittäjille. Ja sitten suurin piirtein se on tuplahinta, ollaan laskettu se muiden osallistujien hinta sillä lailla, että se ei kerrytä sitä EU-tukea. Eli me ollaan otettu myös vaikka kuntien ihmisiä meidän koulutuksiin ja sitten jostain yhdistyksistä on nyt ollut mukana. Ja tämä on ollut ihan hyvä juttu siinäkin mielessä, että sitten jos alkaa näyttää, että aina näin PK-yrittäjät on tietenkin ensisijalla, mutta sitten jos näyttää, että ei koulutus toteudu, niin silloin on hyvä saada otettua sitten sinne niin kuin ryhmiä täyttämään myös muitakin osallistujia. Ja palveluina
meillä on, niin kuin Arto tuossa totesikin, niin osaamiskartoitukset ja koulutukset, eli ne on ne meidän päätuotteet, mitä me yrityksille järjestetään ja tehdään siellä kentällä. No tähän on koonnut nyt vähän sitä, että mitä me ollaan tähän mennessä tehty. Tässä Arto totesikin, että aika lailla helmikuun alkua oli se, kun päästiin kunnolla vauhtiin, eli kun yritysyhteishenkilöt pääsivät sinne kentälle tekemään niitä kartoituksia, se oli helmikuun alkua. Koulutusten osalta koulutukset oikeastaan pääsi alkamaan vasta toukokuussa kunnolla, eli meillä oli se iso puitekilpailutus, joka vei meiltä käytännössä koko viime kevään, ja sen vuoksi sitten meillä ei pystytty niitä koulutuksia sitten heti järjestämään, eli koulutukset on alkanut vasta, no voisi sanoa, että ehkä sillä vauhdilla mitä niin kuin toivotaan, niin oikeastaan vasta elokuussa, että se oli aika nopea meillä se touko-kesäkuu, kun tehtiin niitä koulutuksia, niin siihen jäi tosi vähän aikaa meillä siihen markkinointiin, eli nyt oikeastaan elokuun alusta on ollut semmoista niin kuin kunnon peliaikaa tavallaan näihin koulutusten järjestämiseen. Mutta meidän tähän mennessä hankkeeseen on osallistunut 310 yritystä ja noin 550 henkilöä. Ja näistä osaamiskartoituksia me ollaan tehty noin 160 yritykselle. Ja tänään kun me käydään niitä tuloksia läpi, näitä osaamisia, tulevaisuuden, tämän hetken ja välittömiä osaamistarpeita, niin meillä ei ole ihan tämä koko yritysjoukko siinä massassa, koska meillä on järjestelmä. Se, että kun järjestelmä, josta Tuija kertoo meille tarkemmin, niin se ei pysy ihan reaaliajassa. Me ei pysytä siinä tahissa, että me saataisiin saman tien kartoitusten jälkeen ne sinne syötettyä. Eli meillä on vielä niin kuin tavallaan se materiaali, mitä nyt tänään teille esitetään, niin koskee vähän pienempää massaa. Mutta siinä on noin 400 henkilöä, jotka on sitten osallistunut tähän osaamiskartoitukseen. Eli siitä käytännössä se noin 160 on niitä yrittäjiä ja sitten tuo loppuosuus on näitä yritysten työntekijöitä, jotka on osallistunut siihen kartoitukseen. No sitten mainitsen, meillä oli keväällä tällainen yksi yrittäjäkysely, minkä Hakulisen Mia suunnitteli Itä-Suomen yliopiston ergonomian opiskelijan kanssa. Hän on tekemässä nyt pro-gradu-tutkielmaa sitten tästä yksi yrittäjäkyselyn, tai käyttää sitä aineistoa siinä gradutyössään sitten tämä opiskelija, ja Mia yhdessä tämän Pia Kauhasen kanssa suunnitteli tämmöisen laajan kysely yrittäjille, ja se oli meillä hankesuunnitelmassa, että tällainen tullaan tekemään. Ja se on ollut meille aika hyvä materiaali. Siihen vastasi 241 yrittäjää ympäri Pohjois-Savoa, ja sieltä me saatiin aika lailla suoraan sitten koulutustoiveita näiltä yksiyrittäjiltä. Heiltä kysyttiin, että ovatko he kiinnostuneita osallistumaan nimenomaan yksiyrittäjille suunnattuihin koulutuksiin. Ja sieltä saatiin aika hyvä massa, joka tämän esitti, että on kiinnostunut ja on antanut meille sitten koulutustoiveita, ja tätä materiaalia ollaan käytetty sitten hyödyksi. Ja ehkä semmoinen pääjuttu, mitä siitä kyselystä nyt, sitä on alustavasti analysoitu sitä aineistoa, niin mikä sieltä nousee esille, niin on se, että yksiyrittäjät selvästi kaipaa näitä koulutuksia ja tilaisuuksia, mitä heille järjestetään, että myös sen niin kuin uuden oppimisen näkökulmasta myös kokevat, että se on verkostoitumiseen hyvä työkalu, että näitä tapahtumia ja tilaisuuksia on. No sitten äsken sanoin, että ne meidän pääpalvelut on ne osaamiskartoitukset ja sitten koulutukset. Mutta sen lisäksi yksi keskeinen, mikä liittyy vahvasti niihin meidän osaamiskartoituksiin, on se, että meidän yritysyhteishenkilöt ja koko JOM-tiimin toimitaan tiedon välittäjinä sinne yritykseen. Eli me ollaan silloin tammikuussa, kun aloitettiin hommat, niin istuttiin neukkarissa ja kouluttauduttiin. Me tavattiin paljon eri hankkeiden ihmisiä ja yrityksille suunnatusta ELY-keskuksen väkeä, TE-toimiston väkeä, ja sovittiin tämmöisiä toimintamalleja, että miten me pystytään näitä ohjauksia, sitä tietoa viemään yrityksiin näistä niin kuin yrittäjille suunnatuista palveluista, ja miten me saadaan se ohjaus toimimaan, että sitten ne yrittäjät myös saa sen avun, mikä heille silloin, kun me mennään sinne tekemään se kartoitus, niin mikä on sellainen akuutti asia. Ja tämä on toiminut hyvin, tämä meidän ohjaus, eli
suurin piirtein joka toinen kerta tai joka toisessa kartoituksessa niin nousee esille joku tämmöinen asia, mistä me ohjaus ollaan tehty eteenpäin. Ja tähän on listattu aika lailla, tai nämä onkin siinä järjestyksessä, että mitä ohjauksia me tehdään ihan eniten, niin se on tuolla ensimmäisenä. Ja että nämä on niin kuin tavallaan siinä määräjärjestyksessä. Ja se mikä noista ohjauksista on noussut nyt yrityksissä esille, eli noin joka 5 sitten näistä, eli suunnilleen se ehkä vajaa 20 ohjausta, ollaan tehty oppisopimusasioihin liittyen. Eli yrityksissä on noussut tarvetta tai ovat kiinnostuneet oppisopimusmahdollisuudesta joko niin, että kouluttaa omaa henkilöstöä oppisopimuksella, tai sitten toinen, mitä paljon kysellään ja mistä ei ehkä ole tietoa ollut, niin yrittäjän ammattitutkinto, että esimerkiksi yksi yrittäjä pystyy sen suorittamaan siinä omassa yrityksessä. Ja näitä oppisopimusohjauksia tosissaan ollaan tehty näistä kaikista ohjauksista ihan eniten määrällisesti. Sitten seuraavaksi eniten ollaan ohjattu, tai on ollut yrityksessä noussut johonkin tutkintoon kiinnostus tai johonkin koulutukseen. Tässä koulutus tarkoittaa muuta kuin meidän JOM-koulutusta, eli oppilaitosten tarjoamaa koulutusta. Ja sitten myös harjoittelupaikat, eli aika lailla, no näissä on ehkä ollut vähän alueellisia eroja, että on selvästi ollut, että toisilla alueilla on sanottu, että lähes kaikki yrittäjät on kiinnostunut ottamaan harjoittelijan ja niitä on välitetty paljon. Sitten on joitain alueita, joissa sitten sitä on tehty vähemmän. Ja myöskin näissä harjoittelussa on sitten tämmöinen, että myös niin kuin tavallaan sitä, että työpaikkoja tämmöisen niin kuin oppimisympäristöiksi, niin tällaista, että ei pelkästään että se harjoittelija menee sinne yritykseen ja tekee perinteisen harjoittelun, vaan sitten on myös vähän viritelty sellaisia vähän uudenlaisia erilaisia työpaikalla tai työpaikka-oppimisympäristöksi tyyppisiä harjoitteluratkaisuja joillekin yrityksille. No sitten TE-palvelut on sitten tässä meillä, tai oikeastaan nämä työllistäminen, oli se sitten ihan normirekrytointi tai sitten tukityöllistämistä, niin näitä meillä on myös tullut aika paljon siellä yrityksistä. Laskeskelin, että noin ehkä reilu 10 piilotyöpaikkaa ollaan nyt löydetty, sellaisia, jotka on johtanut siihen välittömään, niin kuin, tai että ollaan voitu välittää se työpaikka, että se lähtee rekrytointiin sitten TE-toimiston kautta, niin tällaisia rekrytointeja on ollut se ehkä reilu 10. Ja sen lisäksi me ollaan välitetty tuonne Nuoret Duuniin -hankkeelle, eli yrittäjät on ollut kiinnostuneita työllistämään nuoria, käyttämään palkkatukea tähän työllistämisen apuna. Ja sitten myös Kuopiossa on ollut tästä Kuopion työllistämistuesta kiinnostuneita yrittäjiä, eli sitä tietoa ei ole välttämättä yrityksessä ollut ja ollaan pystytty siitä sitten kertomaan ja ohjaamaan eteenpäin. Ja ehkä työllistämiseen ja rekrytointiin liittyen se, mikä melkeinpä joka alueella on noussut esille, on ollut se, että yritykset ei ole tiennyt siitä vaihtoehdosta, että yrittäjä voi lähteä vähän niin kuin hiljaiseen hakuun hakemaan sitä työntekijää, että TE-palvelut etsii valmiiksi niitä työntekijöitä, antaa vaikka 5 henkilön listan ja yrittäjä voi siitä kaikessa rauhassa katsoa, että kenet kutsuu haastatteluun. Et ehkä tämä on ollut semmoinen, mikä on monen yrittäjän sitten yllättänyt, että on miettinyt, että on ollut rekrytointitarve, mutta sitten ei ole halunnut lähteä siihen avoimeen rekrytointirumpaan. No sitten on listassa tietysti ollaan ohjattu yrittäjiä elinkeinoasiamiehille, kehittämisyhtiöille ja sitten ELYille, yrityksen kehittämispalveluihin. Eli näitä ohjauksia ollaan tehty myös sitten jonkun verran. On saattanut olla jotain, esimerkiksi yrityksellä on ollut joku kehittämisidea ja on miettinyt, että mistä tähän saisi rahoitusta ja sitten ollaan kaivettu se tieto esille, etsitty vaikka se alueen kehittämisyhtiö, otettu sinne yhteyttä ja pyydetty sitten, eli sen unohdin varmaan äsken sanoakin, että me ei tehdä niin, että me annetaan yrittäjälle sitten puhelinnumero ja nimi, että soita tänne, täältä saat apua, vaan me tehdään se toisinpäin. Eli me etsitään se, mistä se apu löytyy ja me pyydetään sitten sieltä suunnasta niin kontaktoimaan se yrittäjä. Ja sitten vielä tarkistetaan se, että se asia on lähtenyt liikenteeseen ja että se asia etenee myöskin. No omistajavaihdoksia on tullut jonkun verran, eli siinä aika luonteva väylä meillä on ollut ohjata tänne SOSille, eli Savon yrittäjien toinen ESR-hanke, sujuvat omistajavaihdokset Savossa hankkeelle, niin sinne ollaan tehty sitten Juhalle ja Anterolle näitä ohjauksia. Hyvä. Sitten päästään Tuijan lavalle ja ihan vaihdoksia. Hyvää huomenta.
Terveisiä Ylä-Savosta. Sumun sisällä tänne ajelin aamulla. Todellakin olen Tuija Kokkonen ja Ylä-Savon ammattiopistossa olen 11,5 vuotta kohta toiminut hankepuolella ja yrittäjien parissa paljonkin. Ja naisyrittäjät on ollut tosi lähellä minun työkuvioita. Ja minun tehtävä nyt kertoa teille tästä CQ-järjestelmästä, millä me ollaan nyt tehty näitä kartoituksia. Ja tosiaan se, että minkä takia siihen on lähdetty. Tämä CQ-järjestelmä on kehittänyt semmoinen kuin Taina Hanhinen ja hän on lähtenyt kehittämään sitä vuodesta 1997. Ja sen ainutlaatuinen systeemi on tämmöinen järjestelmässä valmiina oleva hierarkinen osaamisalueluokitus. Eli mietittiin, että jos me oltaisiin lähdetty tyhjällä plankolla hakemaan näitä osaamisia yrityksestä ja meistä jokainen yritysyhteyshenkilö olisi kirjoittanut sen osaamisen omiin sanoin, niin ei me oltaisi saatu yhtään mitään yhteenvetoja, semmoisia niin kuin koonteja näistä yrityksistä. Eli se oli se yksi syy, minkä takia se otettiin tähän meidän työkaluksi. Ja varmaan toinen se, että se on meillä ammattiopistolla ollut 2010 vuodesta käytössä tuolla Ylä-Savon ammattiopistossa ja minä olen ollut sillä toisena pääkäyttäjänä, eli vahva osaaminen ja olen sisällä siinä järjestelmässä ja näin pääsin sitten kouluttamaan tämän meidän JOMI-henkilöstökin tähän ohjelman käyttöön. Me mennään tosiaan, sovitaan yrittäjän kanssa, että milloin sulla olisi aikaa haastattelulle. Siihen varataan noin 1,5 tuntia siihen yritykselle ja ne on vaihdelleet ne kestot. On alle tunninkin nopea, tehokas haastattelu, mutta sitten kun päästään oikein syvällisiin keskusteluihin, niin voi mennä 2-3 tuntiakin sen yrittäjän parissa. Ja eniten tosiaan oltiin tehty näille yksinyrittäjille ja sitten näille pienille yrityksille. Ja ne on tosiaan ne meidän pääkohderyhmätkin, nämä pienet yritykset. Lisäksi meillä on semmoinen kehitetty siitä Oppiva yrityshankkeesta semmoinen oma tämmöinen liiketoimintaosaamisen tämmöinen kysely, jossa on 45 semmoista liiketoimintaosaamiseen liittyvää kysymystä ja ne kysymykset esitetään myöskin henkilöstölle yksitellen, jos yrittäjä sen haluaa. Ja sen kesto on noin 20 minuuttia per työntekijä. Mutta tästä tullaan myöhemmin kerrotaan niitä tuloksia. Ja kartoituslomake, normaalisti se tulostetaan semmoinen A3 iso lomake, millä lähdetään sitten yritykseen täyttelemään ja kyselemään näitä asioita. Ja tosiaan ihan otetaan yrityksen perustietoja, kysytään kasvuhakuisuutta ja saadaan tietää toimintaa koskevia muutoksia ja mahdollisia henkilöä koskevia isompia muutoksia. Kysytään toiminta-ajatusta, visiota yritykseltä. Ja tietenkin kysytään myöskin palautetta ja se on kyllä ollut semmoinen, mitä haastattelun jälkeen niin sanotaan, että 90% ihmiset on ollut tosi ihana, että ollaan tultu, ollaan saatu keskusteltua ja yrittäjäkin on hetkeksi pysähtynyt miettimään sitä omaa osaamistaan tai henkilöstöosaamista, mahdollisia niitä tulevaisuuden tarpeita. Ensimmäisenä meillä on kysymyksenä tosiaan, me käydään se yrittäjän kanssa läpi, että mitä ammattiryhmiä hänellä siellä yrityksessä on ja mitä osaamista tällä hetkellä heiltä niin kuin edellytetään, että se yritys menestyy. Helposti siellä yrittäjä sanoo, että jos olisi vaikka joku kauppa, niin pitää osata myydä. Mutta mitä se pitää niin kuin houkutella ja kaivella, että mitä se on se, että sä oot hyvä myyjä, niin mitä sun pitää osata. Eli mennään vähän syvällisemmin ja kaivetaan, että sunhan pitää osata kohdata ihmisiä, sun pitää osata myydä erilaisille ihmisille, sulla pitää olla hyvä käytöstavat ja muita, että sieltä niin kuin nousee myöskin semmoisia ihan asenteita ja tapojakin. Ja tämä osaaminen ei tosiaankaan ole se, että meillä pitää olla merkonomeja nämä meidän myyjät. Eli osaaminen ei ole se, mitä sä oot koulutuksen käynyt, vaan kaikki, mitä sä oot elämässä oppinut ja mitä siinä yrityksessä sitten tarvitaan. Toisena me mennään sillä tavalla, mietitään nämä osaamiset, että kaikilta henkilöstöltä, myöskin se yrittäjä mukaan lukien, että mitä osaamista vaaditaan. Ja sitten lähdetään palastelemaan ammattiryhmäkohtaisesti, että mitä erityisosaamisia kullakin ammattiryhmälläkin vielä tarvitaan. Sen jälkeen lähdetään kysymään tulevaisuuden osaamisia ja ne tulevaisuuden osaamiset mietitään 3-5 vuoden päähän, koska monesti yrittäjätkin saattaa käydä jossain messuilla, seuraavat alan ammattilehtiä ja heillä on pieniä visioita ja anturoita, että hei, minun ala on todennäköisesti nyt menossa tuohon suuntaan ja meiltä puuttuu tämmöistä ja tämmöistä osaamista. Tai sitten se osaaminen voi olla joku semmoinen, mikä tulee korostumaan tulevaisuudessa.
Ja ne kanssa listataan kaikilta nämä yhteiset osaamiset ja sitten ammattiryhmäkohtaisesti. Kolmantena me kysytään, että no mitäs on välittömiä lisäosaamistarpeita? Mitä teidän yrittäjä tai henkilöstö, mitä tarvitsette juuri nyt, mitä lisäkoulutusta tarvitsette? Ja tämä on tosi tärkeä just näin meidän koulutussuunnitelmien kanssa, että nousee esille, että mitä voisi olla tai sitten välitetään tietoa eteenpäin. Sitten me kysytään rekrytointitarpeita, kysytään, että onko aikomusta palkata, onko eläköitymässä, tuletko palkkaamaan lisää, onko teillä niin kuin laajenemassa yritys, oletteko palkkaamassa vuoden sisällä tai 1–5 vuoden sisällä. Ja tässä on tosiaan tullut esille näitä piilotyöpaikkoja, mutta myöskin on tullut semmoista niin kuin monelle ainakin ne ilmoitti, että jos taloustilanne kohenee, jos meillä myynti lähtee kasvuun, niin sitten palkataan lisää henkilökuntaa. Mutta sekin on semmoinen tieto, mitä tosiaan on ollut hyvä välittää eteenpäin. Seuraavaksi sitten kysytään koulutustoiveita tai tarpeita, että onko henkilöstö jotain tutkintoa halukas lähtemään kouluttamaan. Ja tämä on semmoista hyvää markkinointiviestintää laitettu oppilaitoksille tiedoksi, että siellä ja siellä yrityksessä olisi kiinnostusta. Kysytään myöskin ihan nämä lyhyt korttikoulutustarpeet samassa kysymyksessä. 6. kysymys on, että mitä alihankinta, ostopalvelu ja tilapäistyövoimaa on ollut vaikea saada. Ja tämä on semmoinen, kun meilläkin esimerkiksi Iisalmessa alkoi nyt tämmöinen Y-pajatoiminta, eli tämmöisille, jotka miettivät yrityksen perustamista, mutta eivät vielä tiedä, että minkälaisen yrityksen perustaisivat. Niin tästä ollaan niin kuin saatu tietoa kerättyä, semmoisia, niin kuin, että mihinkä kannattaisi ehkä perustaa yrityksestä. Siellä olisi just tämä asiakaskuntaa tiedossa. 7. kysymys on meillä tosiaan, että halutaanko yrityksessä tarjota työssäoppimista tai työharjoittelupaikkaa. Ja tähän on todella paljon tullut, melkein, ainakin tuolla Ylä-Savon puolella ovat halukkaita tarjoamaan harjoittelupaikkoja. Me kysytään, että mikä ala opiskelija sinä haluaisit ottaa harjoittelijaksi ja mitä osaamista sinä edellytät ennen kuin ne voivat tulla teille harjoittelijaksi. Ja sieltähän nousee tämä, että on halu oppia ja olisi nämä työelämän pelisäännöt kohdallaan ja jotain perusammattiosaamistakin jo, että vähän pystyy johonkin jo siihen tekemiseen lähtemään. 8. kysymys meillä on, että mitäs osaamisalueita vastavalmistuneilta on ja rekrytoidulta tavallisimmin puuttunut ja 98% se on tämä työelämän pelisäännöt. Eli nämä nuoret, se on jännä, että 8 alkaa työt, että siellä pitäisi olla tosiaan tiskin takana jo 8 eikä 9. Ja tämä on niin kuin todella vahvasti noussut siellä esille. Sitten meillä on uutena kysymyksenä, tuli tässä kevään aikana, että onko yrityksessänne kiinnostusta kouluttaa olemassa olevaa henkilöstöä oppisopimuksella? Tai oletko halukas sitten rekrytoimaan, että ottamaan uuden työntekijän ja tarjoamaan sille oppisopimuspaikkaa? Ja tästä ollaan paljon saatu tietoja laittaa sitten eteenpäin. Eli semmoinen on tämä meidän C&U-lomake. Ja se tosiaan, että kun me syötetään sinne järjestelmään, just tuosta puhuit, että kun se aika jänne, että haastatellaan menee 1,5 tuntia, mutta sitten me sinne järjestelmään syötetään, niin sillekin pitää varata se aika. Eli meilläkin on saattaa, Tuomaskin on aktiivinen haastattelija, niin se meneekin viikko sillä, että sä oot siellä yrityksessä, niin sit pitää ihan päiviä varata, että no nyt ne syötetään sinne järjestelmään nämä tiedot. Ja mitä hyötyä sitten tosiaan sille yrittäjälle tästä omassa osaamiskartoituksesta on, niin kun sitten ollaan sen järjestelmän syötetty, niin me saadaan sieltä semmoinen raportti, PDF-tiedosto, missä näkyy listana nämä kaikki osaamiset, nykyiset tulevat ja kaikki nämä tarpeet, niin saa esimerkiksi työkaluna sille yrittäjälle sillä tavalla, että jos se lähtee rekrytoimaan, niin hänellä on jo siellä ne osaamisvaatimukset listana, jotka hän voi vaikka siihen työpaikkailmoitukseen laittaa. Ja sitten se vähän niin kuin havainnollistaa, että no mitäs kaikkea meillä on osaamista tosiaankin talossa ja mitä tulevaisuudessa. Ja kun se on siellä mustaa valkoisella, niin se ehkä pistää myöskin miettimään niitä koulutuksia ja pistää toimimaan. Sitten se on myöskin apuna kehityskeskusteluille, se oikeastaan se osaamismatriisipuoli, missä on ne työntekijät. Se auttaa sillä tavalla, että kun siellä tulee se osaamisvaje näkyviin, niin voidaan kehityskeskustelussa lähteä työntekijän kanssa suunnittelemaan, että no mitäs
koulutusta sinä lähtisit jatkamaan. Toivottavasti kuulette sen taakse, kun tuossa hyristelee tuo kone just sopivasti. Yhtenä keissinä mä haluaisin kertoa esimerkiksi yhdessä päiväkodista, missä yrittäjää haastattelin ja sitten myöhemmin kävin tekemässä myös työntekijöille nuo haastattelut. Ja se on jotenkin semmoinen, niille työntekijöillekin semmoinen hetki, kun ulkopuolinen tulee ja kyselee sinun osaamisista. Ja meillä on myöskin lisänä siellä osaamismateriaalissa pohjalla tämmöinen, että onko sulla jotain koulutustoiveita tai kehittämisideoita tälle yritykselle. Ja se onkin niille semmoinen vapauttava, kun ne ulkopuolelle saa kertoa, eikä sille omalle esimiehelleen, niin sieltä on tullut hyviä kehittämisideoita ja ne esimiehet ovat olleet tosi innoissaan siitä. Ja tässä yhdessä päiväkotijutussakin ilmeni, niin kuin, että sanoo ne työntekijät, että kun esimies ei osaa viestiä ja että heillä on ihan niin kuin tullut semmoista vähän niin kuin ongelmaksi, se tuli esiksi siinä raportissa ja minä kun lähetin nämä raportit sitten tälle yrittäjälle, että tässä on nämä yhteenvedot ja liitin siihen meidän esimiesvalmennuksen, mikä oli alkamassa ensi viikolla ja olipa helppo. Se oli 2 päivää ja sieltä tuli ilmoittautuminen esimiesvalmennukseen. Eli se, mikä näissä koulutuksissa, että sä pystyt heti tarjoamaan, mitä meillä on niin kuin tulossa tai voidaan suunnitella, mitä niistä nousee, niin se on kyllä tosi hyvä juttu. Tässä meillä on yksi koonti, eli tosiaan niistä rekrytointitarpeista, mitä me kysytään siellä 4. kysymyksessä. Ja tässä on se ollut nyt näistä, mitä ollaan tähän mennessä tehty, niin noussut, että 1 vuoden sisällä 53 henkilöä oltaisiin näissä yrityksissä rekrytoimassa kaiken kaikkiaan. Ja suurimpana ryhmänä siellä on ravintola-alalle työntekijöitä. Kaivataan lisää ja tähän oli justiin uutisoitiin nyt viime viikollakin oli, että tosiaan ihan pula yrityksistä on näistä ammattitaitoisista kokeista ja ravintola-alan työntekijöistä. Toisena siellä on sitten teollisuuspuolen työpaikkoja. Siitäkin on uutisoitu, että näitä ammattitaitoisia työntekijöitä puuttuu ja tarvitaan. Ja 3. isoin ryhmä, mitä on ollut, niin on ollut sitten tuo asiakaspalvelu, eli ihan myyjiä kauppaliikkeeseen kaivataan lisää rekrytointitarpeita. Ja tosiaan tästä on toimitettu TE-toimistollekin listaa, että kun ne heitäkin kiinnostaa, että minnekä tulevaisuudessa näitä työpaikkoja mahdollisesti, mille alalle rupeaa aukeamaan, niin se on vähän semmoista ennakointitietoa. Ja tosiaan niin kuin Outi kertoikin, että se 10 ihan siis akuuttia rekrytointia niin on heti ohjattu TE-toimistolle ja TE-toimisto on lähtenyt sitten hoitamaan asiaa eteenpäin. Kukas oli sitten seuraava? Ja jos tulee jotain kysyttävää, niin kysykää. Mä voin laittaa tästä kiertämään tätä lomaketta, jos te haluatte nähdä, minkä näköinen tämä on. Tuliko sen verran kysyä, että sitä suoraan syöttämään siellä järjestelmään? No tätä on just kysytty, mutta kun siellä on melkein 20 000 osaamista. Ja sinä haulla etit sen sieltä järjestelmästä, niin se sulkisi sitten sen avoimen keskustelun sen sinun asiakkaan kanssa, jos sä rupeat sitten etsimään, että asiakaspalvelu, minä sanon järjestelmä, asiakaspalvelu, mistä minä se etin. Niin se on sen verran kankea se järjestelmä, että paremmin kun sä tuohon taiteilet ja siinä tulee yhtäkkiä muutoksia, että ei kun tää liittyikin sinne tulevaisuuden ja ei kun tää osaaminen olikin niitä tämän hetken osaamisia. Eli siellä piirretään nuolia ja pannaan huutomerkkiä ja muita, että on todettu, että kyllä tuo paperille kirjaaminen. Tuosta on myöskin sähköinen versio, siis semmoinen, että sä voit koneella kirjoittaa tuohon lomakkeeseen. Että sillä tavalla voi olla kone, että ei tarvitse käsiin. Mutta itse tykkään kyllä ainakin, en tiedä miten teillä on. Tykkäisittekö koneella ennemminkin täytellä? Käsipelillä, että siinä pääsee vähän. Ja sitten se ei ehkä monestikaan se ei mene ihan niin loogisesti, niin kuin ihanasti Tuija äsken esitti, että ensin kysytään tämä ja sitten tämä, mutta käytännössähän se tilanne on, että se keskustelu menee, että sitten hypätäänkin aiheesta toiseen ja pompitaan eestakaan, että tavallaan jos se järjestelmä olisi siinä, mihin koko ajan koodaat, niin se pysyisi aika lailla ehkä sitten liian jotenkin rajattuna se meidän haastattelu. Tälläkin tietynlainen tärkeysjärjestys niissä asioissa on ja minkä toimiala ja minkä kokoinen yritys on ja muuta, niin siellä mennään vähän niin kuin sen haastateltava ehdollakin. Se kynä toimii paremmin siinä hetkessä. Kyllä.
Sitten se on ihana yrittää tavata omia kirjaimia. Mitähän minä olen kirjoittanut, mutta mulla on meidän työpaikalla on yksi sellainen, sillä on aivan uskomaton lukutaito, niin se lukee mullekin minun tekstejä, mitä mä oon kirjoittanut. Mutta jatkakaa vaan ja kysymyksiä saa esittää myöhemmin. Tosiaan niin kuin Matti sanoi, niin siellä haastattelussa tulee just esille se, että yrittäjän ne tärkeimmät asiat ja sitten me kuunnellaan ja sitten on helppo tavallaan jälkikäteen sitten laittaa siellä syöttövaiheessa, että minnekä tämä asia nyt niin kuin kuuluisi, että ei se tosiaankaan mene niin tarkasti kuin se aina haluaisi tai olisi suunnitelma. Joo, tosiaan Antikaisen Anu on ja olin tuossa varmaan poissa kahvihaussa tuossa ihan alkuminuutit. Eli olen töissä Autin kanssa siellä Savon Yrittäjien toimistolla ja olen nyt ollut projektisihteerinä tässä parisen kuukautta. Että ei sen pitempää historiaa on nyt näissä hommissa vielä takana. Mutta tosiaan niin Tuija näitä minun kahta seuraavaa slaidia jo vähän pohjustikin, mitä siinä meidän osaamiskartoituksessa käydään läpi. Ja yksi on tosiaan tämä tutkintoon johtava ja korttikoulutustarve. Ja tästä diasta nyt kuitenkin näkyy vielä se, että se on hyvin hajanaista, mihin nämä vielä tällä hetkellä tästä materiaalista hajaantuu nämä tutkinnot ja korttikoulutustarpeet. Eli siellä tällä hetkellä nyt ykkösenä on tuo sähköturvallisuuskortti, mutta se kertoo siitä, että meillä on nyt ollut tämmöisiä vähän isompia sähköalayrityksiä ja siellä on tullut sitten vähän isompia työvoimatarvetta ja korttikoulutustarvetta. Että tämäkin varmasti elää sitten meidän tämän kartoitusmateriaalin mukana, mutta tällä hetkellä mennään tässä. Eli siellä on tosiaan sähköturvallisuuskorttia, työturvallisuuskorttia, hyvin tämmöisiä korttipainotteisia nämä tarpeet. Jonkun verran myös tuolla ammattitutkintoja. Yrittäjien kohdalla usein just yrittäjän ammattitutkintoa tai johtamisen ammattitutkintoa sitten vähän isommissa yrityksissä. Ja tosiaan täällä aika paljon vielä tänne 30% niin menee hajanaista. Siellä on konditorin ammattitutkintoa ja myynnin ammattitutkintoa ja ravintolakokin ammattitutkintoa. Eli paljon sinnekin vielä menee alkoholipassia. Mutta että siitä vähän saa osviittaa, että mitä meillä on tullut näissä keskusteluissa sitten esille. No sitten on nämä vastavalmistuneiden osaamispuutteet. Ja kuten Tuija tuossa vähän alustikin, niin näihin aina yrittäjältä aika usein löytyy mielipiteitä. Ja tämäkin listaus on tehty ihan yli toimirajoja, eli tässä on otettu ihan kaikkialta, koska meidän data nyt ei vielä anna sillä tavalla, ei taivu ehkä ihan ammattikohtaisiin osaamispuutelistauksiin, että sitten se jää hyvin pieneksi. Mutta on helppo löytää ihan yli toimirajojenkin, mitkä siellä koko ajan sitten toistuu. Ja tosiaan siellä toistuu tämmöinen sitoutuminen työelämän toimintatapoihin, niin kuin Tuija jo tuossa kertoi, eli semmoinen työsosiaalinen käytös. Ihan asiakkaita kohtaan ja sitten yrityksen henkilöstöäkin kohtaan ja se, että tullaan ajoissa töihin ja lähdetään tiettyyn aikaan. Eli ihan tämmöiset työelämän perussäännöt. No sitten siellä on korostunut tämmöinen oma-aloitteisuus ja rohkeus, eli itseohjautuvuus ja itsenäinen työote ja omatoimisuus. Ja tämä on semmoinen asia, mikä korostuu myös ihan tämmöisessä suomalaisessa työelämätutkimuksessa. Eli suomalaiset yritykset tänä päivänä haluaa, että kaikki vastavalmistuneet opiskelijat, jotka tulee sinne töihin, niin ne on oma-aloitteisia. Että se on usein semmoinen ykkösjuttu tämän työelämän pelisääntöjen ohella. Ja se, että on rohkeus, että jos tulee myyjä töihin, niin se uskaltaa lähteä sieltä tiskin takaa ja mennä niitä asiakkaita sitten jututtamaan, esimerkiksi vaateliikkeessä. No sitten siellä on vuorovaikutustaidot, eli ihan nämä asiakaspalvelutaidot, mitä erityisesti sitten myyjiltä vaaditaan. Ja niissäkin se rohkeus mennä tilanteisiin. Ja vaikka yrittäjät painottaa sitä, että vaikka ei olisi sitä asiantuntemusta, niin sekin on parempi, että mennään jututtamaan ja sanotaan rohkeasti, että nyt en tiedä, että kysyn joltakin, kuin että sitten ei mennä niin kuin ollenkaan siihen tilanteeseen. No sitten siellä on tullut esille tuo ahkeruus ja ripeys. Eli monet yrittäjät toivoo vastavalmistuneelta, vaikka ei ole vielä asiat ihan hanskassa, niin silti tietynlaista nopeutta. Että ei ole niinku aikaa kuitenkaan hirveän paljon siihen hidasteluun, että jollain tasolla pitäisi kuitenkin sitä ripeyttä sitten löytyä.
No sitten on myös tämmöinen kokonaisuuksien hahmottamiskyky. Eli yrittäjät puhuu usein tälle, että pystyy tekemään monipuolisia tehtäviä. Eli varsinkin kun meillä on PK-yrityksiä, ne on paljon, niissä ei voi sillä tavalla jakaa usein tehtäviä, että yksi ihminen tekee tiettyä tehtävää. Eli niissä pitää pystyä tilanteen mukaan sitten tekemään muutakin kuin se just se oma, mihin on esimerkiksi palkattu tai mihin on se ammatillinen tutkinto. Niin sitä yrittäjät paljon peräänkuuluttaa, että tosiaan pitää pystyä tarttua toimeen niin kuin ihan kaikenlaisiin tehtäviin. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on työkokemus. Että vaikka on vasta valmistunut, niin ne yrittäjät tätä haluaisi, että pitäisi olla sitä työkokemusta ja erityisesti alan työkokemusta. Ja tämähän on niin kuin ihan tämmöisessä suomalaisessa työelämätutkimuksessa niin tulee esille varsinkin teollisuuden alalla, insinöörialalla, että siellä varsinkin, että pitäisi olla jo sitä ohjelmistojen hallintaa ja alan työkokemusta, ja se on niin kuin merkittävä tekijä vastavalmistuneen työllistymisessä. Mutta että ihan muillakin aloilla se on tullut esille. Ja sitten kun puhutaan ulkomaalaisten työllistymisestä, niin tämä on usein se tekijä, just mikä estää heidän työllistymistä. Eli suomalaiset yrittäjät toivoo, että on suomalaisen työelämän työkokemusta. Ja se on heille sitten hyvinkin tärkeä. No sitten jonkun verran on tietysti ollut meillä tämmöisiä asiantuntija-alojakin, joissa on sitten puhuttu tästä mikä tänä päivänä on kovasti kaikkien huulilla, eli itsensä työllistäminen tämmöisillä korkeakoulutetulla asiantuntija-aloilla. Eli siitä on puhuttu noissa haastatteluissa, että mitenkä sitten itsensä työllistää yrittäjänä. Ja joissakin haastatteluissa on tullut vielä esille ihan ammatillisen osaamisen puutteet, että valitettavasti jotkut yrittäjät kokee, että silläkin taholla on sitten on puutteita, että vaikka on koulusta tullut ja viimeisin oppi, niin silti siinä olisi sitten kehitettävää. Tuolla tuli vähän aikaa. Sulevi Komulainen Pohjois-Savon liitosta on aloittanut tuossa 1,5 kuukautta sitten työvoimatarpeen ja koulutuksen skenaario-hankkeessa projektipäällikkönä. Ja kun katsoo tuota listaa nyt tuosta, niin nämä on se nyt semmoinen vastavalmistunut vaikka ammattiopistosta autoasetteeksi kenties. Tuo listapa tässä eteen, että tässä on mitä sun tarvitsee tehdä, niin minun rupesi pelottamaan. Tuo on erittäin vaativa lista ja ihan mielenkiintoista olisi kuulla, että miten esimerkiksi ammattiopistossa tai ammattikorkeakoulussa, niin mitä tuohon koulutetaan, miten te opetatte niitä nuoria ja valmennatte tuossa? Sitä tuollakin kysynyt meidän opettajilta, että kun on tullut jostakin vaikka kampaamo-haastattelussa tullut esille, ja me just samassa kahvihuoneessa sitten kampaamo-opettajien kanssa on, että ettekö te tosiaankaan käy näitä työelämän pelisääntöjä. Sanoin, että kyllä niitä tahkotaan ja niitä käydään läpi ja kaiken yritetään niille niin kuin saada, mutta sanotaan, että kun ne menee se työpaikalle, niin niitä kaikki unohtuu. Se on jotain niin kuin, kyllähän se on semmoinen, että nämä on oikeastaan myöskin tämmöisiä vähän kasvatusjuttuja, mitä sä oot kotoa saanut, nämä kasvatusjutut, ja ei siellä 3 vuodessa vaan niitä tapoja hirveästi pääse niistä nuorista, että kyllä se pitäisi lähteä jo ihan huomattavasti nuorempana ihan sieltä kotoa käsin se kasvattaminen tähän hommaan, että ei se ammattiopisto pysty tosiaan ihmeitä. Ja katsoo tuonne rivien väliin, niin siinä lukee aseita. Oikea asenne, niin. Ja varmasti työharjoittelu korostuu sitten, ettei niin sitten hakemaan sitä esimerkiksi työpaikkaa. Ja tietenkin työharjoittelu ja työssäoppimisestahan lisääntyy koko ajan tuossa ammatillisessa opinnossa ja se on tosi hyvä juttu. Että... Ja mullekin eräs yrittäjä sanoi, että tavallaan monesti kun ne opiskelijat tulee hakemaan harjoittelupaikkaa esimerkiksi, niin luvata on hirveän hyvän niin kuin ensivaikutelma antaa, on luvata, että on hyvin reipas ja osaa kaikkia. Sitten kun tulee ne työpäivät ensimmäiset, niin sitten seistääkin kuin tatti siellä, että sitten se pelko ottaakin sitten vallan. Ja sitten kun yrittäjällä ei hirveästi ole sitten aikaa ja pienyrittäjällä varsinkin on huoli sitten niistä omista asiakaskontakteista, että mitä tässä menee pilalle, kun meidän liikkeessä, joka on tunnettu asiantuntevasta palvelusta, niin sitten niin siellä onkin semmoinen vastassa, joka ei sitä osaa antaa. Mä voisin tuohon vielä lisätä sen, että aiemmassa työpaikassa SAKYllä kehitettiin tällaista työpaikalla tapahtuvaa oppimisen toimintamallia, johon sitten koulutus ja oppiminen on aika vahvasti menossakin.
Ja sehän sitten rakentaa niin keinoja oppia siellä oikeassa työympäristössä tuetusti näitä asioita, että toivottavasti se oppiminen siirtyy enemmän sinne työpaikalla tapahtuvaan oppimiseen. Ja siksi onkin hirveän tärkeää, että oppilaitokset tekee äärimmäisen tiivistä yhteistyötä niiden yritysten parissa, jotka ovat kiinnostuneita ottamaan harjoittelijoita. Jos ei ollut muuta, niin minä kiitän ja päästän sitten estradille Tuomaksi. Hyvää huomenta päivää kaikille. Tuomas Kylänpää, terveiset Varkaus, Kuopio, Vehmersalmi, Siilijärvi, Maaninka alueelta. Eli ne on ne alueet, millä kentällä minä työskentelen. Aloitetaan sillä, että tuossa äsken viitattiin siihen, että kartoitukseen menee 1,5 tuntia, mutta muistanpa muutamia sellaisia hetkiä, jossa onkin ollut 3 yrittäjää, jossa on äiti ja poika ja vielä toinenkin poika mukana. Ja sitten kun ollaan käyty näitä asioita ja keskusteltu läpi, että omistajanvaihdos tulossa, niin siinä onkin saattanut vierähtää melkein se koko päivä ja ne on aika haastavia, mutta hyvin tuloksellisia päiviä. Että 1,5 tuntia ei minulla varmaan koskaan onnistunut siihen, mutta voi olla aika pitkä. Hyvä, eli mun tehtävä olisi kertoa siitä, että minkälaista osaamista yrittäjiltä tällä hetkellä tarvitaan. Ja nyt puhutaan vain ja ainoastaan yrittäjistä, koska meidän otanta on aika kapea vielä ja puhutaan itse asiassa vain 80 yrittäjän osaamisista tällä hetkellä. Toki meillä niitä on enemmän, mutta vielä jaottelu on siinä vaiheessa, että ei pystytään vielä menemään ihan tarkkaan dataa. Eikä pystytä vielä sanomaan niitä toimialakohtaisia asioita, mitä eri toimialojen yrittäjiltä vaaditaan. Mutta tässä oli se top 10, minkälaisia osaamisia tällä hetkellä yrityksissä vaaditaan. Eli nämä on niitä asioita, mitä yrittäjät tänä päivänä siellä yrityksissä tekevät. Ja tietysti nämä on jollain tavalla johdateltuja nämä vastaukset, että käydään paljon eri asioita ja olemme palvelusta, joka tähtää tulevaisuuteen ja digitalisaatio siellä nousee esiin, niin siltä pohjalta kuitenkin nämä asiat noussut eteen. Yrittäjille ihan ensimmäiseksi nousee esiin se, että miten sitä asiakasta palvellaan, miten asiakas kohdataan. Sen jälkeen talousosaaminen, eli miten se perusta on kunnossa siellä, miten osataan suhtautua tulevaisuuteen, miten pystytään menemään kunnolla eteenpäin sillä tavalla, että ei tule haasteita. Mutta sitten ruvetaan pääsemään tähän markkinointi-, mainososaamiseen, myyntiosaamiseen, jotka kytkeytyy myös siihen asiakaspalveluun ja uusasiakashankintaosaamiseen. Tällä hetkellä kentällä on aikamoinen huoli siitä, että mistä ne asiakkaat sitten saadaan sinne yrityksiin, ja se heijastuu aika lailla näissäkin vastauksissa. No sitten vaikka meillä on paljon nuoria, on paljon iäkkäitäkin yrittäjiä ja kaikilla tuntuu olevan vähän haussa se homma, että miten tämä uusi tietotekniikka, viestintätekniikka toimii ja miten sen parissa sitten toimitaan. Et teknologia kehittyy niin valtavasti ja yrittäjällä ei ole aikaa keskittyä kun siihen olennaiseen, ja sitten jotkut asiat jää ehkä hiukan huomioimatta, mutta kuitenkin tätä tieto- ja viestintätekniikan perustaitoja edellyttää koko ajan. Aika selkeästi nämä tarjousten laskemiseen liittyvät osaamiset nousee esiin sieltä, ja ihan selkeästi sitten nämä erilaiset johtamistaidot, mihin sitten yrittäjä tarvitsee osaamista. Tuossa voisi vielä olla noiden 3 lisäksi itsensä johtaminenkin nousee siellä erityisesti yksin yrittäjien parissa. No sitten toi somemarkkinointi alkaa näkyä niissä tämän päivän osaamisissa, ja sitten kohta kun mennään tuohon tulevaisuuden tarvittaviin osaamisiin, niin silloin se näyttääkin hyvin erilaiselta. Mutta selkeästi sitten, tai ihan luonnollisesti tämä top 10 vika on sitten tämä oman toimialueensa osaaminen. Se on itsestäänselvyys, mutta se sinne on laitettu esiin. Eli tulevaisuuden osaamistarpeet, eli nyt puhutaan siitä 3-5 vuotta eteenpäin. Ja tämä onkin mielenkiintoinen yrittäjille ja pohtia sitä, että mitä silloin tapahtuu.
Että nyt tämä otanta, tässä ei puhuta vain yrittäjistä, vaan 112 organisaatioa on tässä listauksessa mukana ja 350 eri osaamisaluetta on noussut esiin, josta sitten tämä karkea top 10 ollaan saatu kasattua yhteen. Tulevaisuuteen katsominen on haastavaa, mutta verkkokauppa nousee aika lailla ykköseksi tällä hetkellä. Tämä on aika mielenkiintoinen asia, että siellä on hyvin erilaisia yrityksiä, missä käydään, mutta tuo verkkokauppa kuumottaa ja 3 vuoden päästä, 5 vuoden päästä sen merkitys nähdään aika suureksi. Siitä pitäisi oppia ja osata lisää. Mutta sitten ihan perusasia, toimialan kehityksen seuraaminen, eli mihinkä suuntaan mennään, ennakointitiedot, sen pohjalta toiminnan suunnittelu nousee esiin. Ja sitten seuraavaksi näitä digitaitoja lisää, somemarkkinointi. Et haasteena nyt kun kivijalkakaupoissa yrityksissä käy, että mihin se asiakas on kadonnut. Ei se sieltä ovesta enää tule. Ja mihin se on mennyt? No sehän on siellä verkossa. Sieltä katsotaan kaikki asiat ennen kuin mennään sinne kauppaan, jos edes mennään kauppaan. Koska nyt aika paljon ostetaan sieltä verkosta. Uskotaan sitä, mitä muut sanoo, eli yrityksen pitää ja tuotteiden pitää saada niitä suosituksia siellä sosiaalisessa mediassa, joka on se meidän puskaradio tällä hetkellä. Että on se sitten vaikka parkettiliike, remonttiliike, niin nyt ei enää vanhan koulukunnan toiminnot riitä. Eli ei voida enää luottaa siihen, että kyllä ne puhuu siellä, ne mummot ja papat kertovat näitä asioita eteenpäin ja nuoret, koska nyt se suosittelu on siirtynyt tuonne someen ja siellä se somemarkkinointi sitten aika vahvasti esillä on. No siihen kytkeytyy sitten tuo markkinointiosaaminen ja siihen asiakkaiden puutteeseen myös. Mutta tuo vitoskohta kertoo myös siitä, että tulevaisuuteen uskotaan ja uskotaan siihen, että kyllä tässä lähdetään uuteen nousuun myös, eli tarvitaan miettiä niitä osaamisia, mitä vaaditaan siinä vaiheessa, kun yritystoimintaa lähdetään kasvattamaan. Yleiset digitaidot nousee siellä ja sitten luonnollisesti ammatillisen osaamisen ylläpito. Pitää se sitten uusien liimaustekniikoiden 3D-tulostamisen, ihan mitä tahansa, mitä se yritys tarvitsee tulevaisuudessa, niin ammatillinen osaaminen, sitä pitää yllä. Tosi kivana juttuna toi numero 8, eli tämä ympäristömyönteinen ajattelu on myös sitten nostanut päätään tuolla, eli halutaan miettiä mihinkä suuntaan mennään ja tuolla uusi teknologia tuo siihen paljon erilaisia asioita. No 9, eli se strategia, osaaminen ja miten nämä kaikki uudet asiat siinä yrityksen luotsaamissa eteenpäin otetaan huomioon. Nyt digitalisaatio nyt näkyy tässä top 10 koko ajan joka paikassa. Mutta sitten on huomattu osittain tämän somejutun kautta se, että tämä yrityksen brändäys ja maineenhallinta osaaminen onkin noussut aika vahvaksi. Miten toimitaan siinä vaiheessa, kun paskaa tulee niskaa somessa? Ei tarvita kuin yksi epäonnistunut keissi ja sitten se lähtee virallisesti eteenpäin siellä somessa ja sitten ollaan ihan kusessa. Hyviä esimerkkejä viime viikolta. Leather Heaven-niminen nettikivijalkakauppa Helsingissä, joka myy nahkatuotteita, totesi, että olemme heteroystävällinen kauppa, että emme palvele homoja. Ja sitten kannattaa katsoa, minkälaisia palautteita tämä on saanut aikaiseksi. Että täytyy olla kyllä täys idiootti, että yrittäjä omalla nimellään haluaa ajaa oma yrityksensä niin kuin nurin möläyttämällä jotain somessa. Että brändihallintaosaaminen ja oman suunsa kiinni pitäminenkin voisi olla ihan ymmärrettävää tänä päivänä. Sitten oppilaitoksille mielenkiintoista asiaa tuolta kentältä, eli kun puhutaan näistä digitaidoista. Yrittäjät on aika nohevia ottamaan tietoa ja käyttämään näitä ilmaisia koulutuspalveluita. Monet yrittäjät seuraa hyvin aktiivisesti YouTubea ja sosiaalisen median eri kanavia, joissa puhutaan siitä teknologiasta toimialasta, missä he ovat mukana. Ja siellä koko ajan pulpahtelee ilmaisia opetusvideoita. Mulla on hirveän hyvä esimerkki yhdestä yrittäjästä, joka tekee 3D-visualisointeja.
rakennusliikkeille. Näitä tyyppejä Suomessa ei ole kuin muutamia kymmeniä, mutta niin oppilaitoksissa tällaista osaamista ei tarjota ollenkaan. Ja häntäkin on pyydetty joihinkin oppilaitoksiin opettamaan, mutta hän on todennut, että eihän oppilaitoksilla ole edes minkäänlaisia ohjelmia tai edes kunnon laitteita, joilla niin pystyttäisiin näitä toteuttamaan. Eli oppilaitoksilla on aikamoinen haaste tänä päivänä pysyä mukana tämän päivän trendeissä ja ennen kaikkea miten pystytään kilpailemaan ilmaisten koulutusten kanssa. Et siellä joku nörtti kellarista vääntää opetusvideon, niin tulee uusi ohjelma, se tutkii sen muutamassa päivässä ja rupeaa tekemään siitä ilmasta opetusvideoa. Kuinka moni oppilaitos pystyy tähän samaan? No Khan Academy varmaan aika hyvin pystyy pysymään tässä näin, koska ne on luoneetkin sen. Mutta katsotaan, että siinä on kyllä haaste. Mutta sitten mä hyppään pikkasen niin näistä tulevaisuuden osaamistarpeista näihin välittömiin osaamistarpeisiin, mistä oli puhe, ja myös sitten tuohon osaamismatriisiin. Eli nyt kun me kierretään tuolla kentällä ja saadaan dataa sieltä tämän päivän osaamisista, tulevaisuuden osaamistarpeista, välittömistä osaamistarpeista, sitten tehdään se, Matti esittelee 45 kysymyksen osaamismatriisi, niin meillä on aika hyvää dataa saadaan sieltä. Ja nyt meillä on ollut hirveän onnekas yksi keissi, jossa me ollaan päästy apteekkareiden kanssa tekemään yhteistyötä. Ne onkin semmoinen porukka, joka tekee keskenään tiivistä yhteistyötä. Olette viime kesällä lukeneet aika paljon lehdistä, että siellä tapahtuu aika paljon apteekkarien parissa ja heillä tulee olemaan hirveästi haasteita. Ja nyt kun me on kierretty tässä 10-11 apteekkia läpi, meillä on aika hyvä data siitä, näitä osaamiskartoituksen ja osaamismatriisin kautta, niin me ollaan pystytty räätälöimään heille hyvinkin selkeitä, kompakteja koulutuskokonaisuuksia, joiden kautta he ovat pystyneet kehittämään sitä omaa osaamista, että he pystyvät vastaamaan niihin tämän päivän ja tulevaisuuden haasteisiin. Ja tällaisia keissejä me halutaan lisää, mutta ennen kaikkea kun me saadaan enemmän dataa, isompaa dataa ja pystytään tarkastelemaan paremmin niitä toimialakohtaisia osaamisia, niin sitä osuvampia ja parempia koulutuskokonaisuuksia me pystytään sitten markkinoimaan ja tarjoamaan ja myymään näille eri toimialojen edustajille. Okei. Matti. Hyvää huomenta minunkin puolesta ja Ylösö Matti oli tässä nimi, niin kuin tuossa Outi alussa kertoi edelleen. Ja kerro tässä välittömistä lisäosaamistarpeista tässä meidän kartoituksessa ja oikeastaan sillä tavalla, että tässä jo Tuomas ja Anu aiemmin jo kertokin näistä tämmöisistä niin kuin esimerkkejä näistä, että minkälaisia kohtia täällä on noussut esille. Tässä voisi sillä tavalla katsoa tätä kokonaisuutta ja verrata tähän pohjois-savolaiseen tutkimukseen syksyllä tätä PK-barometriin, eli se noudattelee aika tarkalleen samaa linjaa, nämä meidän yrityskohtaiset kartoitukset. Mieltä on entisenä yrittäjänä lämmittänyt kovasti, että lähes aina korostuu myynti ja markkinointi. Et varsinkin markkinointi, niin että sitä pidetään tärkeänä tai tosi tärkeänä. Ja jos ei kauppa käy, niin kaikki muu on turhaa. Se on varmasti kaikille selvää yrittäjien ystäville. Kun täällä katsotaan tätä niin samalla tavalla, että yli puolessa vastauksessa kootaan, tässäkin barometrissa on 57%, ja sitten barometrissa on tämä koulutuksen tärkeys. No se on tullut esille, että tosi mieluusti meitä on niin kuin pyydetty sinne käymään yrityksiä tekemään näitä kartoituksia, että se pitää paikkansa. Ja sitten tämmöinen verkostoituminen, ja nyt kun tämä on tämmöinen digitalisaatiohanke tässä meilläkin, niin se edesauttaa sitä samaa asiaa. Ja sitten ehkä vielä nostaisin tähän sitten lisäksi sitten
niin tämän yleensä tämän johtamisen. Eli kun meidän tämä niin kohdeyritykset on aika pieniä, niin se tarkoittaa sitä, että ja tässä kartoituksessa niin aina ollaan niin yrittäjän tai toimitusjohtajan kanssa tekemisessä, niin se kartoituksen tekeminen niin tietyllä tavalla aina tähän johtamiseen ja yrittämiseen liittyviä asioita sitten nostaa mukana. Ja, nyt tässä sitten se, että kun meillä tämmöinen on tämä digitalisaatiohanke, niin täältä kun katsoo, niin ensimmäisenä sosiaalisesta mediasta, sitten kohta 3, 9 ja 10, eli jos katsotaan tätä top 10, niin melkein puolet on tätä tähän digitaalisuuteen liittyviä asioita, mihinkä halutaan niin kuin lisää koulutusta ja lisää osaamista. Oikeastaan siinä on semmoinenkin sitten, että kun näissä keskustelussa niin nousee esille semmoinen asia, että halutaan lisää osaamista ja sitten se, että kun äsken puhuin sitä johtamisesta ja päätöksenteosta, niin yrittäjälle on mun mielestä sekin tärkeää, että tuodaan se tieto tai tarjotaan, että tähän on lyhytkestoisia koulutuksia tai pidempiä tarjotaan digitaalisuuteen, että tavallaan niin kuin, mihinkä tämä oma liiketoiminta etenee tai niin kuin niihin päätöksiin, että ainakin sulla niin kuin päättäjänä on se tieto, että mitä se digitalisaatio on ja mitä se varsinaisesti niin kuin minun omassa yrityksessä sitten merkitsee. Se on sitten yrittäjän vastuulla ja luonnollisesti niin kuin oma asia sitten, että osallistuuko mihinkä koulutuksiin tai ketkä henkilöt ja tekeekö mitään ratkaisuja siinä omassa liiketoiminnassaan, mutta tavallaan niin kuin ollaan tässä hetkessä sitten, että tarjotaan tämmöinen niin kuin mahdollisuus tarkemmin niin kuin kartoittaa sitä digitalisaatio-osaamista. Sitten tässä kohdat 2, 6 ja 8, mun mielestä niin nämä on näitä tähän markkinointiin ja sen ympärillä liittymiseen ja oikeastaan niin nivoutuu aika läheisesti myös tähän digitalisaatioasioihinkin, että kun on pienistä yrityksistä ja esimerkiksi omalla toimialueella, kun toimin Savo-Grow-alueella, missä on Suonenjoki, Rautalampi, Pielvesi, Keitele, Tervo ja Vesanto ja sitten Kaavin ja Tuusniemen ja Nilsiä-alueella, niin ne on semmoisia pienempiä paikkakuntia ja sitten pienempiä yrityksiäkin, niin sitten yleensä aina tähän markkinointiin liittyy sitten tämä raha. Että silloin aina katseet rupeaa kääntymään sitten tänne sosiaalisen median puoleen, että siellä jos oikealla tavalla ja oikeassa ympyrössä, niin välttämättä ei ole niin kovin kallistakaan sitten se markkinointi, niin ne kietoutuu sillä tavalla yhteen. No, tuossa aiemmin tässä esityksessä tulikin esille, että talous on tärkeä siellä taustalla, ettei perälauta vuoda ja sitten tähän johtamiseen. Ja oikeastaan esimerkkinä voisi toimia tuolta kentältä että yrittäjän tai tulevan yrittäjän kanssa keväällä keskusteltiin sosiaalista mediasta ja hänellä on suunnitteilla tämmöinen kauppa-alusta, että tarjota niin kuin yhteisöllistä kauppa-alustaa käsityöläisille, että missä tämmöiset pienet yrittäjät, jotka tekevät näitä omia käsitöitään tai taideteoksia tai muuta tämmöistä erikoisosaamista, niin voisivat myydä niitä. No, se ei ehkä mennyt vielä sitten, ei mennyt sillä tavalla niin kuin yrittäjä siinä kyllä toiminimenkin perusti kevään aikana, mutta siinä päädyttiinkin sitten silleen päin, että Pohjois-Savossa tarjotaan niin kuin, yrityksille tämmöistä verkkokauppaosaamista, joilla jo esimerkiksi on verkkokauppa tai sitten niin ovat suunnittelemassa semmoista ja tämmöinen kurssi järjestettiin sitten Kuopiossa, eli yhteisöllisen verkkokaupan kurssi. Ja sitten
yleensä tämmöisillä, se oli tämmöinen 1 päivän kestoinen, niin on sitten taipunut sillä tavalla, että kun on tämmöinen kompakti paketti, niin se antaa myös sitten ehkä seuraavan kysymyksen, ja siltä samalta kurssilta taas sitten on esimerkiksi Facebook-osaamiseen lähdössä opiskelijoita, ja tällaiseen alkaa se lumipallo pyörimään sitten. Ja yhtä kaikki, että vaikka että jollakin tietyllä henkilöllä oli jonkun aikaa verkkokauppa ollut, niin silti lähti tähän mukaan. Sitten tässä meidän kartoituksessa on tämmöinen yksi keskeinen osa, on tämmöinen osaamismatriisi, eli tässä on tämmöinen 45 kysymyksen patteristo, eli haetaan sillä tätä liiketoimintaosaamista, tässä näkyy noin 1/3 niistä, ja tällä tavalla niin kun pakotetaan tiheällä kammalla niin kun kartoittamaan tämä oma liiketoimintaosaaminen, ja tämä rakentuu sillä tavalla tämä kartoitus, että ensin yrittäjän kanssa on tapaaminen, jossa käydään läpi tämä merkitys, miten tärkeä kukin kohta yrityksessä on itselle. Ja nyt tässä on tämä yhteisotanta, tässä on 130 yrityksen ja sitten 400 vastauksen keskiarvo, niin 1–5 arvioiden, niin tässä on keskiarvona, että ollaan siellä 4 pinnassa. Ja sitten tässä ensimmäisellä tapaamisella yrittäjän kanssa, että kun hän arvioi, miten tärkeä se on yritykselle, niin myös samalla arvioi niin kuin sen oman osaamisensa siinä, että miten hyvin mä hallin tämän alueen. Ja sitten riippuu vähän niin kuin toimialasta tai yrittäjä miten paljon kokemusta antaa muuten, niin ja se vähän vaihtelee sitten se vastaus sitten, että toiset arvioi niin kuin me yleensä ihmisetkin käyttävät, niin suht reilusti nämä asiat, ja toiset voi olla hyvinkin varovaisia, että se ja mielenkiintoista seurata, että millä tavalla niissä keskusteluissa sitten yrittäjät arvioivat näitä kokonaisuuksia. Sitten tämä ulottuu samalla käyntikerralla tai sitten sovitaan seuraava aika, niin myös työntekijät tekee tämän arvioinnin, että miten hyvä mä näissä asioissa olen. Ja sitten se, että joskin kohdassa voi olla, että ei kuulu toimenkuvaa, mutta yleensä ehkä tässä on nyt yhdessä tätä kartoitusta on silleen mietitty, niin ehkä on tämmöinen lisäarvo se, että niin kun yrittäjät arvioivat, että miten hyvä mä tässä olisin. Eli sillä tavalla löytyy sitä piilo-osaamista. Eli esimerkiksi vaikka johtamiseen tai esimiestehtävissä, vaikka hoiva-alayrityksessä. Että välttämättä liiketoimintaosaaminen tai tämmöinen asia ehkä ei niin kuin hoiva-alan työntekijöille ole ehkä niinkään isossa roolissa, koska tarvitaan sen toimialan osaamista. Mutta taas sitten se, että jos arvioi minkälainen olisi vaikka johtaisin näitä asioita tai muuta, niin siinä saattaa olla vaikka tuleva esimies. Ja sitten tämä on tietynlainen tieto, ehkä on jo mututuntuma ja tämmöinen, kun on kehittämiskeskustelut ja muuta, mutta taas se antaa tämmöinen matriisi, että koska siellä kuitenkin jos on vaikka 10 työntekijätäkin, niin sitten voi olla siinä Excel-taulukossa on nimillä sitten, että miten mä oon arvioinut omasta mielestäni nämä asiat. Ja näihin sisältyy aina sitten, niin kuin tuossa aiemmin todettu, niin nämä tämmöiset niin kuin myös vapaat toivomukset työntekijöiltä. Että niiden kautta voi. Ja nyt sitten tämä keskiarvo verrattuna tähän merkitykseen antaa tämän kuilun. Ja tässä on meille sitten työkalu ja samaten myös yrittäjälle se, että jos se kovin punaisella ja kovin isoja lukuja näyttää, ehkä joku 2 yli mennään, niin silloin siinä on sellainen koulutuksen paikka. Ja tässä osaamiskartoitusprosessissa sitten, että on käyty yrittäjän kanssa arvioitu sitten työntekijät, niin miten yrittäjä haluaa, että laittaako postissa, mutta ehkä mieluummin käy tervehtimässä, niin siinä pöydän ääressä sitten on se myynnin paikka. Eli yrittäjän kanssa tämmöinen tavallaan päätekeskustelu tähän asiaan, että nyt tässä on tämmöisiä asioita noussut, niin että olisiko tässä koulutuksen paikka.
Ja toki tuossa, mitä aiemminkin sanoit, että nyt kun eletään syksyä ja koulutuskalenteri on täynnä hyviä koulutuksia ja muuta, niin totta kai siinä jo tietyllä tavalla voi olla jo ensimmäistä kerrankin, kun varsinkin esimerkiksi itselle, kun toimin 50 vuotta siinä edellisessä oppivaihdotushankkeessa, niin tuttuja yrittäjiä paljon, niin on jo näitä koulutusesitteitä mukana, että siinä voi jo sopivasti jättää vähän niin kuin alitajuntaan, että riippuu vähän tilanteesta, niin esitteitä, että mahdollisesti voisi tämmöinen koulutus olla. Eli kyllä se tavallaan se pöydän ääressä siinä, oli se sitten tämä yrityksen neuvotteluhuoneen pöytä tai keittiön pöytä, niin tavallaan siinä tehdään se iso asia tästä meidän työstä. Ja tuossa voisin lopuksi aika rientää, niin esimerkkinä tämmöisestä isosta projektista mainita tällä meidän alueella Pohjois-Savossa nämä pienyrityksen toimitusjohtajakurssit, eli konsultoinnissa Seppo Hofreinin koulutuskokonaisuus, eli on varmaan reilu 300 toimitusjohtajakurssia, mitkä on pidemmän kestoisia 18 päivän järjestäneitä, niin siitä on modifioitu tähän meidän palvelulle, että meillä on maksimissaan 9 päivää tämä valmennukset ja sitten tämä digitalisaatiohanke, niin joka osiossa käydään tietyllä tavalla tätä johtamista ja että nostetaan tämä digikorttikin esille, että mitä ratkaisuja mun ehkä pitää tehdä tai minnekä tämä minun toimiala on menossa tai niin edelleen, niin se on ollut, mikä on kiinnostanut näissä yrityksissä kovasti. Että kun myydään koulutuksia, niin, tai lainausmerkissä myydään, sitähän se myyntityötä on, niin mietitään, että mitenkä pitkälle päivälle, monenko päivän koulutuksiin yrittäjät lähtee, niin se on kyllä sitä, että mikä se tarve siinä yrityksessä on sillä hetkellä. Että näiden osaamiskartoituksen kautta on se voima, että löytyy se. Ja näitä toimitusjohtajakurssia 9 päivän kestoisia, niin keväällä alkoi ensimmäinen tuolla Tervon Lohimaassa. Ja sitten sitä on seurannut sitten Iisalmessa ja Siilijärvellä ja Varkaudessa. Eli semmoinen noin reilu 50 PK-yritysten toimitusjohtajaa on koulun penkillä. Ja mitkä palautteet on tullut, niin kyllä ne tärkeitä on. Eli ehkä se kieli semmoista asiaa, niin kuin, mitä ihan ensimmäisessä terveyssanoissa tuo Savoyrittäjän, mikä se Artakin toimitusjohtaja tuumasi, että tietynlainen muutos ja eteenpäin meneminen on, niin yrittäjänkin täytyy miettiä, että minkälaisia ratkaisuja me teen sinne muutaman vuoden päähän tai 10 vuoden päähän. Niin nyt ollaan siinä hetkessä. Osaamismateriaalisen osaamisalueesta, niin ne on otettu sieltä oppiva yritys. Joo, kyllä. Mitkä siellä on noussut? Joo, eli mitkä sen hankkeen myötä tuli, niin sitten etittiin Miian kanssa sitten tästä meidän C&Q-järjestelmistä, että mikä mitäkin osaamista vastaavaa on, ja poimittiin se. Sitä olisi voinut pikkusen hioa ja vähän vielä tiivistää, että siinä mennään sitä digitalisaatiota ja markkinointia monelta kantilta. Siis jos ajatellaan vaikka 1 hengen yritystä tai tämmöistä alle 5 hengen, niin tietyt kysymykset niin tuntuu, että ne on ihan sama. Niin. Mutta eihän se haittaa. Että se päinvastoin se tavallaan on sitten, että se on vaan sitä johdateltavaa asiaa sitten, kun ollaan siinä tilanteessa. Siinä on Lohimaasta porukka tai jollekin varmaan tuttujakin ilmeisiä, mutta se näkyykö kuvasta siinä? Sitä vastauksia. Kiitos. No niin, eli nyt päästiinkin osaamismatriisista noihin koulutuksiin. Eli tämä osaamismatriisi on varmaan meille se ihan suurin tai niin kuin paras työkalu siihen, kun me niitä koulutuksia sitten tänne yrityksille myydään. Ja konkreettia, mitä sitten yritys siitä osaamiskartoituksesta saa, niin te saitte nyt tämän matriisin, mihin oli kerätty se koko meidän massan osaamiset, mutta sitten yrittäjät tosissaan neille jää sitten joko Excelinä tai paperiversiona sitten tämä matriisikoonti sitten myöhempää käyttöä varten. Mutta koulutuksiin liittyen, niin meillä on nyt tähän mennessä noin 300 henkilöä osallistunut meidän koulutuksiin. Ja 22 koulutusta on alkanut, näistä aika iso osa on vielä käynnissä, eli muun muassa just näitä, mitä Matti puhuu toimitusjohtajakouluista, niin ne on käytännössä kaikki on vielä kesken, että ne loppuu tuolla ensi keväänä sitten, joko vuoden lopussa tai ensi kevään alussa loppuu nämä toimitusjohtajakoulut. 7 paikkakunnalla ollaan pidetty tai aloitettu koulutuksia, ja sitten kun saadaan nämä koulutukset päätökseen, niin
22 koulutuspäivää kertyy näistä. Anteeksi, 60 koulutuspäivää. Joo. Ja tästä 300 henkilöstä meillä oli kesäkuun alussa, varmaan on osa huomannutkin, saattoi olla mukanakin, meillä oli tämmöisiä isompia seminaareja, mitä järjestettiin. Eli meillä oli myyntiseminaari, Niko Kivelä piti esiintymis- ja myyntikoulutuksen Kuopiossa ja Varkaudessa. Petri Parvinen, myynnin johtamisen professori Aalto-yliopistosta, eli saatiin eivät ole meidän puitekilpakouluttajia, mutta saatiin heidät sitten erillisesti tänne tavallaan starttaamaan meidän Jommin koulutukset, niin suurin piirtein 100 henkilöä on niitä seminaariosallistujia tästä 300, eli käytännössä meidän varsinaisiin maksullisiin Jom-koulutuksiin osallistuneissa noin 200 henkilöä. Ja koulutusaiheita kohtaan on nyt laittanut vähän sitten niitä sisältöjä, mitä nämä 22 koulutusta on nyt tähän mennessä sisältänyt, eli nämä TJ-koulut on se yksi kokonaisuus, mitä meillä on monta ollut. Toinen selkeä kokonaisuus, mikä on noista kartoituksista ja yrittäjien tarpeista noussut, on ollut nämä digimarkkinointiin ja sosiaalisen median liittyvät koulutusasiat. Eli meillä on ollut nyt esimerkiksi sosiaaliseen mediaan liittyen niin tämmöisiä 4 illan koulutuksia Kuopiossa, jossa on sitten käyty laajasti eri työvälineitä ja sisältömarkkinointia, somemarkkinointia. Sitten meillä on ollut tämmöisiä lyhyempiä vähän niin kuin täsmäkoulutuksia tietyistä työvälineistä, esimerkiksi LinkedInistä ja Facebook Business Managerista. Me ollaan nyt vähän testailtu molempia, että no nyt tähän mennessä molemmat koulutukset on vetänyt, että olisi sitten se päivän setti, jossa keskitytään vain yhteen asiaan tai sitten jaettu useammalle illalle ja vähän laajemmalla aihesisällöllä. Molemminlaisia ollaan nyt tehty. Lisäksi näissä koulutuksissa meillä on ollut pilvipalveluihin liittyen, mitä PK-yrittäjälle on ilmaisia pilvipalveluita käytössä, niin ollaan järjestetty näistä koulutuksia. Sitten talousasiat on noussut noissa meidän kartoituksissa esille, että siihen niin kuin sitä osaamista enemmänkin tarvittaisiin, mutta onko meillä yksi talouskoulutus ollut, että se voi olla sellainen, mitä me sitten keväällä järjestetään sitten enemmänkin, että se ei ole vielä niinkään ne tarve muuttunut vielä koulutuksiksi niin vahvasti. Sitten tuossa esimerkkeinä meillä on ollut verkkokauppakoulutusta, just Matti mainitsikin tämä yhden erityisen esimerkiksi, että oli tietty toimiala, oli käsityöläiset, jolle järjestettiin koulutus. Ja on tulossa sitten myös tämmöistä niin kuin yleistä verkkokauppakoulutusta. Turvallisuuteen liittyen haastaviin asiakaspalvelutilanteisiin niin on ollut sitten myöskin koulutusta. No sitten vähän palautetta, mitä me kerätään kaikista koulutuksista, toki sitten palaute ja pääsääntöisesti ollaan saatu hyvää palautetta koulutuksista, eli nämä koulutuksia ja koulutussisällöt ja kouluttajat on saanut hyvää palautetta ja on ollut onnistuneita. Se mitä niistä palautteista, siellä on suurin piirtein, joku reilu 70 on nyt, ketkä on jättänyt palautteen, eli kertoo siitä, että paljon on vielä koulutuksia kesken, ei olla, se on vielä pieni se otanta, mistä näitä yhteenvetoja on tehty. Mutta siellä on nyt tähän mennessä noussut hirmu usein, oli koulutus mikä tahansa aihealue, niin siellä aina kiitellään sitä, että jos on ollut semmoista konkreettista tekemistä ja yrittäjät on saanut käytännön vinkkejä siihen omaan työhön. Ne on semmoisia, mitkä niinku sieltä, mitä paljon joko siitä annetaan risuja tai sitten että sitä kaivattaisiin lisää tai sitten sitä kehutaan niissä koulutuksissa. Esimerkiksi työpajatyyppisiä koulutuksia ollaan järjestetty ja ne on selkeästi sellaisia mielekkäitä ollut yrittäjille. Lisäksi niissä palautteissa on sitten nostettu sitä esille, että sen koulutusannin sisällön lisäksi on sitten se muiden yrittäjien kohtaaminen, verkostoituminen ja se kokemusten vaihto. Että se on sellainen, tietysti meillä on pieniä ryhmiä, että maksimissaan 15 henkeä ja käytännössä ne on ollut 10 hengen porukoita, mitkä yleensä niissä koulutuksissa sitten, tai koulutukset aika lailla on 10 hengellä toteutettu, niin siellä on sitten helppo sitä kokemusten vaihtamista sitten tehdäkin. Ennakko- ja välitehtävät. Ennakkotehtävät meillä sisältyy aina koulutuksiin, välitehtäviä on joissain koulutuksissa, ne on koettu ihan hyvänä välineenä myös sitten jo vähän, että kouluttaja pääsee vähän tai tietää paremmin, että minkälaista porukkaa on tulossa ja mistä sitä tietoa tarkasti halutaan. No se mitä sitten, kun luin palautteita, niin meillähän on hankesuunnitelmassa kirjattu, että meidän pitäisi tämmöisiä uusia opetusmenetelmiä saada enemmän käyttöön ja just tämmöisiä
digitaalisia, mutta sitten myöskin muunlaista tämmöistä niin kuin osallistavaa ja vähän erilaista opetusmenetelmää. Että se on sellainen, mitä sitten me ollaan yrittäjiltä kysytty palautteissa, että onko käytetty näitä uudenmuotoisia opetusmenetelmiä, niin se jakautuu aika lailla puoliksi että, ja niin vähemmistöön jää kuitenkin, että se on vähän alle puolet on ne koulutukset, missä on mainittu, että on käytetty. Että ehkä tämä on semmoinen, mitä voidaan vielä jatkossa, mihin voitaisiin pyrkiä, että saataisiin niihin koulutuksiin vielä tuotua jotakin vähän uudenlaista tyyliä ja jotain muuta kuin pelkästään perusryhmätyöt ja sitten se luentotyöskentely. Ja se, mitä varsinkin sitten näissä digimarkkinointiin, somekoulutuksiin liittyen erityisesti, niin se mikä sieltä on nyt noussut, että mehän ollaan järjestetty koulutuksia, jotka on avoimia kaikille lähtötasosta riippumatta. Ja se on myöskin semmoinen, mitä varmasti tuossa, kun jatkossa koulutuksia järjestetään, niin meidän pitää tarkemmin miettiä, että järjestettäisikö me sitten vähän niin kuin alkeiskurssia ja jatkokurssia. Että se on sitten välillä ollut näissä koulutuksissa, että siellä on sitten sellaisia ihmisiä, jotka on tehnyt vaikka digimarkkinointia tosi pitkään jo työssään, ja sitten se, että miten se koulutus pystyy sitten antamaan heille eväitä, jos siellä on sitten niitä, jotka aika lailla vasta-alkajia. Että ehkä tätä tietysti näillä ennakkotehtävillä vähän pyritään suuntaamaankin sitä, että tiedettäisiin, että minkä tasoisia henkilöitä siinä asiaosaamisessa niin koulutukseen on tulossa, mutta ehkä myös se, että näissä täytyneen miettiä sitä, että vähän tehtäisiin eri tasoisia ryhmiä ainakin tiettyihin koulutusaiheisiin. No, tässä on vain koottu tästä kaikista palautteista, että minkä arvosana antaisi hyvää ja erinomaista. Niistä koostuu suurin osa, että ihan tyytyväistä porukkaa on koulutuksessa ollut. No sitten keräsin vähän tähän, että mitä meillä on tulossa vielä. Eli meillä tälle vuodelle on vielä alkamassa muun muassa esimiesvalmennuksia ja sitten tuonne loppuvuoteen niin tämmöisiä digivideoihin ja sitten mainosten tekemiseen liittyvää koulutusta. Ja ne on sellaisia, varsinkin digivideo, mitä nyt sitten on usealla alueella, ja se on selvästi ollut semmoinen, mistä yrittäjät on kiinnostuneita, että miten voi sitä omaa markkinointia tehostaa niillä videoilla, pystytään itse tekemään omilla kännyköillä videoita ja laittamaan, missä niitä kannattaa jakaa ja mitkä on ohjelmia, millä niitä voidaan editoida ja tämän tyyppisiä asioita. Nyt meillä on tulossa päivän ja 2 päivän koulutusta. Katsotaan minkälaista palautetta, miten ne onnistuu, minkälaista palautetta saadaan, ja keväällä sitten niin tämä voi olla sellainen, mitä sitten voidaan viedä vielä useammalle alueelle. Ja no, viestintäkoulutuksia varmasti just tähän, että miten yrittäjät vois itse tehdä mainoksia ja hyödyntää näitä omia tai mahdollisesti ilmaisia ohjelmia. Ainakin se, että sitten että kaikkea ei tarvitse aina teetättää mainostoimistossa, että niin kuin tämän tyyppisille koulutuksille selvästi tuntuu, että pienyrittäjillä on kysyntää, ja näitä varmasti järjestetään vielä keväälläkin enemmän. No, tulevan kevään koulutuksista meillä ei vielä hirveästi ei ole lyöty lukkoon kovinkaan monta koulutusta. Viimeistään marraskuussa, mahdollisimman pian, mielellään jo aikaisemminkin, niin pyritään saamaan koulutussuunnittelu käyntiin, että saataisiin ne koulutukset sitten marraskuun vaikka varmaan loppuun mennessä on semmoinen aika, että saataisiin sinne kalenteriin. Nyt se, mitä huomattiin keväällä, niin mikä oli tosi hyvä, että me ennen kesälomia saatiin oikeastaan syys-lokakuun koulutukset, että ne oli meillä valmiina ennen kesälomia, ja silloin me saatiin sitä ennakkomarkkinointia aikaa, ja sitten pystyttiin heti kesälomien jälkeen, tiedettiin, että mitkä koulutukset alkoi milloinkin, ja työ pääsi heti vauhtiin sitten se varsinainen myyntityö, ja nyt siihen pyritään, että hyvin pitkälti saadaan ajoissa nyt myös kevään koulutukset suunniteltua jo tässä ennen joulukuuta. No, tähän on laitettu vähän näitä just alustavia ideoita, digimarkkinointia, kenties sinne sosiaalisen mediaan liittyviä jatkokoulutuksia, myyntivalmennuksia. Tuossa Matti taisikin sitä todeta, että myynti on semmoinen, mitä sieltä yrityksestä nousee, että siihen tarvetta selvästi sille myyntiosaamisen päivittämiselle on sen markkinoinnin ohella. Meillä ei vielä hirveästi myyntikoulutuksia, no ne seminaarit oli meillä kesäkuun alussa, mutta muuten sitä myyntiin liittyvää koulutusta ei ole kovin paljon järjestetty. Että se on varmasti semmoinen, mitä sitten keväällä järjestetään. No sitten vähän nyt jo ollaan viisaampia varmasti monessa asiassa kuin keväällä. Meillä on kokemusta, että miten näitä koulutuksia, miten me saadaan ryhmiä täyttymään.
selvästi yksi varmaan se kärkiasia nyt on se, että nämä osaamiskartoitukset ja sen pohjalta saatu tieto on meille se erityisen niin kuin tärkeä tieto, mitä meidän pitää hyödyntää niissä koulutuksissa, että tehdään ne koulutukset nimenomaan vastaamaan siihen, mitä ne yrittäjät kaipaa. Toki tietysti voidaan edelleen tehdä sitä, että kouluttajat ehdottaa meille sitten jotakin aiheita, mikä välttämättä on noussut sieltä kentältä ja näistä emme pystytä tietämään. Voihan se ollakin, että se on semmoinen, mikä sitten saadaan täyttymään, mutta pääsääntöisesti niin kuin se, että se lähtee sieltä kartoitustarpeista ne aiheet, niin se on nyt ehkä se, mihin kannattaa sitten erityisesti keskittyä. Et keväällä jouduttiin tekemään sitä, että meillä ei sitä materiaalia vielä ollut noista kartoituksista, niin sittenhän se niin kun otettiin sieltä täältä koulutuksia ja testailtiin, mikä toimii, mikä ei, ja aika paljon kuitenkin jouduttiin myös perumaan niitä koulutuksia, että ei saatu ryhmiä täyteen. No sitten se, mitä ollaan koko ajan korostettukin ja mikä on nyt niin kun ollaan löydetty siihen hyviä käytäntöjä tähän, miten tehdään näiden meidän puitekouluttajien kanssa yhteistyötä. Aika karkeasti tuossa, mitä ollaan mietitty ja arvioitu, että noita koulutuksia, kun saadaan käyntiin, niin se on suurin piirtein ollut, että puolet osallistujista on tullut meidän kartoitusten perusteella, puolet kouluttaja-aktiivisuuden ja myynnin perusteella. Se on semmoinen, on toki koulutuksia, jossa sitten lähes kaikki onkin tullut osaamiskartoituksesta. Sitten on myös koulutuksia, jossa lähes kaikki onkin sen kouluttajan omaa aktiivisuutta, että on myynyt koulutusta, mutta niin kuin pääsääntöisesti se on ehkä aika niin kuin se yhteistyö, että puolet ja puolet, mistä sitten näihin osallistujia sitten saadaan. Et se, näissä kartoituksissa markkinoidaan meidän koulutuksia ja sitten meillä on lisäksi uutiskirjeet, sähköpostit, tämän tyyppiset, mitä on niin kuin Savo-yrittäjien kanavia käytössä, niin niitä ja sitten osa toteuttajaorganisaatioissa omat sähköpostilistat, uutiskirjat, niin ilman muuta hyödynnetään näitä. Mutta aika lailla, että jos me ollaan se 160 kartoitusta tehty, niin suurin piirtein joka kartoituksesta 1-2 osallistujaa koulutukseen lähtee. Ei ihan, mutta tavallaan suunnilleen jos niitä määriä, mitä koulutuksiin on tullut ja mitä kartoituksia on tehty, niin ehkä se on niin kuin aika semmoinen hyvä arvio siitä, että pienyrittäjät että se on aika selvää, että ei ole resursseja hirveän moneen koulutukseen lähteä, että se on melkein se tuon osaamismatriisin kaikista punaisin osaamisalue, mihinkä se yrittäjä haluaa sitten panostaa, laittaa sitä aikaa ja rahaa siihen koulutukseen. No se, mihin tietenkin mitä tavoitellaan koulutuksilla, niin olisi, että me saataisiin niin konkreettisia ja laadukkaita hyviä koulutuksia, että ne opit sitten siirtyisi myös oikeasti sinne työpaikoille, että ne ei jäisi sitten pelkästään vain sinne koulutuspäivään tai koulutusiltaan. Tästä näytän kohta yhden dian, miten sitä ollaan vähän kysytty palautteissa, että onko tämä tapahtunut. Palaan siihen vielä. No sitten huomiona tietysti, minkä kaikki tietääkin, että me ei olla tietenkään järjestämässä yksin näitä koulutuksia yrittäjille, vaan tarjontaa aika paljon ja on varsinkin tietyt alat, missä sitten tuntuu, tai aihealueet, missä yrittäjille tarjotaan tosi paljon koulutusta. Että kilpailua on ja pyritään siihen, että ei tehtäisi päällekkäistä, että on esimerkiksi kauppakamarin koulutukset huomioidaan, mitä he järjestää, digikykyhankkeen Kuopion Innovationin koulutuskalenteri, tai tiedetään suurin piirtein aika lailla toisistamme, että mitä tehdään, ja Snellmanin kesäyliopiston koulutukset ja näin, että pyritään niinku huomioimaan, että mitä tällä alueella tarjotaan ja sitten, että ei tosissaan mentä sinne niinku päällekkäisiä järjestämään. Technogrowth-hankkeen. Joo, kyllä sitten Navitas-kehityksen Technogrowth-hanke, joka teknologia-alan yritykselle räätälöi koulutuksia. Me pyritään jättämään sitten ne teknologiapuolen tai alayritykset enemmän, että ei touhuta siellä kentällä niinkään. No sitten tällainen, sanoin, että palaan vielä siihen, että miten sitten sieltä koulutuksessa ne opit, että tavoitellaan sitä, että ne menis sinne työpaikoille, niin tässä on sitten nämä osallistujat, tässä oli se reilu 70 vastaajaa nyt, ketkä on jo lopettanut sen meidän koulutuksen, niin arvioinut, että eli noin 60% arvioinut, että koulutuksessa opittu johtaa omien työtapojen muutokseen siellä työpaljolla melko paljon tai paljon. Et tietysti meidän tavoite on, että me saataisiin tätä sinistä, tai saataisiin tämä vielä isommaksi, että saataisiin niistä
niistä koulutuksista sellaisia, että ne opit sinne työpaikoille päätyisi. Ja sitä myöskin nämä yrittäjät sitten niissä koulutuspalautteissa meiltä tosissaan toivoo, että käytännön vinkkejä, konkretiaa ja tekemistä. Pienessä ajassa pitäisi saada niin kuin sinne helpottaa sitä yrittäjätyötaakkaa, jollain lailla tehostaa sitä työtä. Tässä dia vaan tästä, että mitä kautta nämä ihmiset, jotka on jo lopettanut koulutuksen, mistä he on saanut tietoa meidän koulutuksesta. Eli isoin osa on tietysti meidän JOM-hankkeen porukka, eli osaamiskartoitukset, mistä tätä tietoa on saatu. Sitten on uutiskirja, eli tuo nyt sisältää Savon yrittäjän uutiskirjeitä varmasti sitten alueella mitä osatoteuttajilla on omia uutiskirjeitä, niin kaikki ne. Sitten on paikallisyhdistysten kautta. Facebookin osuus on aika iso, melkein 15%. Muuta kautta, eli tämä mun käsittääkseni ja muistaakseni sisältää sitten just niin kouluttajien kautta, miten on esimerkiksi tieto mennyt, tai sitten ihan muuta esimieheltä tai ystävältä tai joku muu väylä. Tässä on muutamia kuvia meidän koulutuksista. Viimeinen dia on nyt tämä koulutuskuva, ja nyt onko teillä kysymyksiä ja keskustelua? Vastattiinko teidän kaikkiin kysymyksiin, mitä olitte ennakkoon laittanut? Saadaanko me tämä dia-esitys myös verkkoon, niin saa hyvää tietoa tästä, aika paljon hyvää asiaa. Joo, laitetaan tämä tulemaan ja katsotaan saadaanko videosta myöskin saadaanko siihen semmoinen vaikka editoitua vähän lyhkäisemmäksi pääkohtia, niin katsotaan jos pystytään lähettämään se videokin, mutta esitys tulee ilman muuta. Ja onko siinä, jos on ollut lyhyempiä tai pitempiä koulutuskokonaisuuksia siitä, että niitä on saatu vietyä käytäntöön,